sisäistä rohkeutta, pelon voittamista, suljettua yksinäisyyttä, sisua, rämäpäisyyttä, rajua keskittymistä. Tätä kaikkea vaatii maailman nopeimpien suksilla kiitävien miesten ja naisten laji nopeuslasku. 206 kilometriä tunnissa, liki 60 metriä sekunnissa. Tällaiseen menoon pystyvät vain ammattilaiset. Yksi heistä on tässä, lajin tuore maailmanmestari. Pertti Leppälä. Syntymäaika. 9.6.60. Kotipaikka. Jyväskylä. Perhesuhteet. Naimaton. Pituus. 170. Paino. 75. Ammatti. Nopeuslaskija. Nopeuslaskun harrastajien määrä on lisääntynyt Suomessa lähes räjähdysmäisesti viimeisten parin vuoden aikana. Lajin pitkäaikainen pioneeri Kalevi Häkä Häkkinen löysi lajin omakseen jo kymmeniä vuosia sitten ja kummastutti suksilla liikkujia useiden vuosien aikana. Häkkisen lajin arvostus nousi, kun mies lasketteli itsensä lajin maailmanmestariksi vuonna 1968 silloisella huippunopeudella 182,55 kilometriä tunnissa. Häkkinen oli edelleen kuvioissa mukana ja näytti mallia vuoden 1986 maailmanmestaruuskilpailuissa Ranskassa. Mistä tässä lajissa oikein on kysymys? Vauhti hurmaa ja suksi lentää, mutta kuinka kilpailutapahtuma oikein suoritetaan? Ranskan La Clusaan vuoden 1986 MM-kilpailuun osallistui kaikkiaan 180 kilpailijaa eri puolilta maailmaa. Alkukarsinoissa laskettava matka oli lyhyt, sillä karsittiin jo suuri osa. Seuraavana päivänä lähtölavaa nostettiin ja näin matkaa pidennettiin ja laskijoita karsittiin edelleen. Karsintoja jatkettiin niin, että 25 nopeinta oli saatu selville, heidän joukossaan oli 5 suomalaista. Varsinaisessa finaalissa laskettava matka oli noin 1000 metriä ja maksiminopeus mitattiin radan nopeimmassa kohdassa. Kun laskee 200 kilometriä tunnissa, niin se on siinä rajamaalla, se on crazy. Ja ensinnäkin se on fyysinen äärettömän kova suoritus, se on niin enemmän kuin kova. Ja se tunne, mikä se tulee, niin se on se, että se puolet matkasta lentää. Se menee ilmassa. Se vaatii terästä. Nopeuslasku vaatii erikoisvälineet. Harrastelija selviää reilun 5000 markan sijoituksella, mutta ammattimiehen vuosibudjetti kaikkineen liikkuu jo reilun 200 000 markan vaiheilla. Ja tää kypärässä on semmoset säännöt olemassa, että se ei saa painaa liikaa. Se liikaa on se, että kun jyryottaa sen käteen ja koittaa sitä, että se ei ole liian painava, se ei saa myöskään liian painava. Ja toisekseen, tämä halka siihen mistään kohdalta ei saa yhtä 40 senttiä, se on 40 senttiä oleva semmoinen ympyrä, mikä läpi tämä kypärä työnnettä joka suunnassa, ei saa missään vaiheessa ylittää sitä. Niin sauvat, mitkä on oltava vähintään 1 metriä pitkät. Ja ne saa painaa korkeintaan 2 kiloa pari. Tämmöinen nopeuslasku asu on tämmöinen, mikä ei läpäisi ilmoisella, mutta siinä asennossa. Sitten kun nousit asennosta ylös, esimerkiksi tuossa kun olisin 206, niin tämä puku on kuin ilmapallo, se tuntuu siltä, että se on niin lähellä, että se ei räjähä. Puolitaan tämä tuohon kovassa vauhdissa, kun lasketaan, niin antaa semmoinen 3-4 kilometriä lisää vauhtia siihen nopeuteen. Näitä on korkeintaan 240 pitkät, ilman mitä erikoisimpia muita painoja, jälkeen se ei saa laittaa. Siinä on suurin piirtein nämä välit. Näillä välineistä, kun mennään sitten omaa kehoa, kun on hyvässä kunnossa, tai fyysisesti ja henkisesti hyvässä kunnossa, sulla on mahdollisuus laskea yli 200. Treenaamista laji todella vaatii. Punttisalit ovat Pertille tuttuja. Nopeuslasku vaatii erityisen vahvoja jalkalihaksia. Myös selkä, vatsalihakset, käsivarret vaativat omat punnerrukset. Itse asiassa koko miehen tulee olla kuin lihaskimppu täyttä terästä. Suksiharjoittelu kesäaikaan on vaikeaa, ellei sitten auton katolla suljetuilla tieosuuksilla. Nopeuslaskussa puhutaan pelon muurin voittamisesta. Edessä on seinäsuora pudotus jyrkkää rinnettä alas. Pienimpäänkään horjahtamiseen ei ole varaa, kun nopeus ylittää 200 kilometriä tunnissa. Mutta kuinka vaarallisen lajin ammattilainen Pertti Leppälä oikein on? No ei se vaarallisempi kuin joku Formula 1 tai mikä tahansa ralliauto ole. Että kaikissa, kun ajetaan kuva tai lasketaan kuva, niin vauhtia on silloin, kun vauhti, niin se on aina vaarallista. Aamulla kun heräilee ja miettii sitä hommaa, mitä pitää päiväaikana tehdä, niin silloin yleensä niin tulee niitä perhosia vatsaa. Ja
Ja sitten varsinkin silloin, jos kun laskee ja siellä on startissa valmiina lähtee joku toinen kaveri laskee kova vauhtia ja kaatuu ja sinne tapahtuu jotain semmoista, että kisa keskeytetään vähäksi aikaa, niin silloin niin funtsaa sitä, että onkohan nyt niin viisasta lähteä. Mutta kyllä se niin pelko häviää siinä vaiheessa, kun menee itse sen starttiin, että niin pystyy voittamaan itsensä. Mitkä ovat ne ajatukset ennen kuin tyrkkäät itsesi ulos sieltä ränniin? Mitä ajattelet aivan ne viimeiset sekunnit ja minuutit? No niin just ne viimeiset sekunnit, niin silloin pitää niin tosissaan keskittäytyä ja nimenomaan hakea itsestään sitä, se voima esiin, mikä on harjoitettu aikaisemmin syksyllä ja silloin talven aikana. Se pitää hakea niin kuin sanotaanko tuollaisella suhteellisella, ei suhteellisella, vaan erittäin aggressiivisella tämmöisellä niin kuin itse sukkistiolla. Ja silloin kun minä lähtin liikkeelle ja silloin kun lähdin liikkeelle, niin silloin sitä pitää miettiä, että just että kun sä hyppäät siihen ränniin, että kun sä menet siihen asentoon, mitä sä teet ja mitä sä teet siitä eteenpäin, kun se vauhti kiihtyy kovaksi, sun pitää niinku tietää, kelata itselle tänne filmille päähän se tarkkaan, just ennen silloin, kun sä lähdet. Henkilökohtaisesti, niin siitä pelkohommaa, se on totta kai semmoista laskia ei olekaan, kuka ei joskus pelkäisi. Ja henkilökohtaisesti itse, niin mä luulisin, että se pelkotilanne on mulla ollut ainakin se, että se on ollut aina voitettavissa. Että koskaan ei ole tullut semmoista niin, että jos niin nyt ei voi mennä, että koskaan ei tullut semmoista, että älä mene tilannetta. Jo 7-vuotiaana Laajavuoren rinteellä Jyväskylässä uransa aloitellut Leppälä pitää itseään täysin ammattilaisena. Tähän asti sen uran ehdoton huippu, maailmanmestaruus, on nyt saavutettu. Yksi tavoite Pertiltä vielä kuitenkin puuttuu, ja se on nopeuslaskun maailman ennätys. Tähän astinen ennätys on itävaltalaisen Franz Weberin nimissä 208,91 kilometriä tunnissa. Uuden maailmanennätyksen kimppuun Pertti Leppälä hyökkää heti ensi talvena. Mutta kuinka kova ihminen voi yleensä suksilla päästä? Me on sanottu näin, että sitä on laskettu monen kertaan ja monenlaisilla mäissä ja monenlaisilla varusteilla, mutta tämänhetkisillä varusteilla, tällä kunnolla, missä kunnossa ne ihmiset on, niin semmoisella fyysillä, sanotaanko kovuudella, henkisellä kovuudella ja tietysti kaverin paino ratkaisee, niin sanotaanko tuommoinen 210, 215 alkaa olla sitä maksimia.